Hyvät kuulijat, nyt olen tapaamassa erään hyvin suositun harrastuksen parissa olevaa ihmistä, joka on hyvin yleinen Suomessa. Tämä harrastus, nimittäin olen tapaamassa runkkaria. Ja hänen kotonaan juuri tulin tänne Hinttisiin. Hyvää päivää ja kiitos, että annoitte minulle luvan haastatella herra Heimo Klamydia. No, hyvää iltaa. Niin, iltaa. Voisitteko nyt lähemmin kertoa minulle, että milloin tämä on alkanut teille tämä harrastus? Onko tämä lähtenyt ihan, ja tavallaan tietysti jotkut sanovat pahekki, mutta milloin tämä on lähtenyt käyntiin teille? No kyllähän tämä lähti ihan jo kouluaikoina. Että siis ihan kouluaikoina välitunnilla porukan kanssa mentiin poikien kanssa metsikköön ja siellä ruvettiin sitten kokeilemaan ensimmäisiä kertoja ja vedeltiin siellä sitten salaa ja mentiin takaisin tunnille. Ja haiskahtiko yhtään tunnilla sitten? Kyllä se haisi siis ihan sitten opettaja monta kertaa sanoi, että olette salaa käynyt vetämässä metikössä kuitenkin. Niin. Ja kyllä näkihän se pääsi tästä, kun se veti vähän siis huonoksi olon tietenkin. Niin, huono kunto naaman. Niin. Joo. Et siitä asti se on sitten vaihtelevalla niin kuin intensiteetillä jatkunut tähän päivään asti. Et kyllä mä välillä yrittänyt olla lakossa ja puolikin vuotta mennyt, etten ole vetänyt yhtään kertaa. No sehän on rankkaa. Onko siinä minkäännäköisiä vierotusoireita sitten sinä aikana, kun ei tämä onnistu tämä homma? Niin on tietenkin silleen, että se on pari ensimmäistä viikkoa on kauhean pahoja. Että täytyy ajatella ihan muita asioita, että heti kun tulee pieni paussi tai ruuan jälkeen, niin tulee semmoinen, että täytyisi päästä vetämään. Ja, niin ei sinne sitten tulee niinku syötyä ylimääräistä. Ja mä oon lihonnutkin silloin 6 kiloa sen puolen vuoden aikana lihoin niin kuin 6 Ihan 6 kiloa, joo, että näin paljon vaikuttaa fysiikkaan. Mites työpaikoilla, niin eikö se nyt yleensä on niin, että ruokatunnillahan ihmiset käyvät aina vetelemässä, niin mitäs teidän työpaikalla on? Joo, ei se sukupuolta kato. Me on sellaisella työpaikalla ollut. Mä nosturikuskina ennen ollut, mutta nyt kun rakennusalakin niin kuin tälle lamassa, niin mä sain sieltä lemput, niin siellä nosturissa tuli sitten veettyä, kun se ei häirinnyt ketään. Mutta nyt kun te olette nykyään ollut ihan siivoojana täällä tämmöisessä, mikä firma tämä onkaan, missä on sekä naisia että miehiä, niin se on tietysti, täytyy vissiin jakaa vähän vuoroja, onko? Joo, ei se, meillä on semmoiset nurkkaukset, missä saa sitten käydä vetämässä, ettei saa julkisilla paikoilla. Niin kuin muutenkin se on tullut kauhean tarkaksi tämä, että ennen sai missä tahansa vetää. Niin on, joo. Melkeinpä voisi sanoa, että niin kuin kaikki tämmöiset niin kuin junassa oli ennen, ja on kai nykyäänkin vielä sitten niin kuin vaunu ihan erikseen niitä varten, jotka haluaa matkan aikana vedellä. Ja sitten on niin kuin linja-autossa ennen takaosastoa, jossa sai vetää. No entäs nythän on aikana. Aivan oikein, mites onko, eikö on niinkin myöskin, että esimerkiksi Pohjoismaiden lennoilla ja näin, niin ei paljon käteen vedetä? No kyllä niin kuin, no meillä no niin siis kotimainen lentoyhtiö, niin se ennen saa siellä takaosastossa lennon aikanakin vetää, mutta ei nyt mulla on semmoinen käsitys, että se on kokonaan siis tulee kiellettäväksi, että siellähän lukee, että sammuttakaa savukkeet ja lopettakaa tunkkaus, niin on semmoinen kyltti syttyy. Että se on, mä oon nähnyt jo tämmöisen. Joo. Tämähän olette perheellinen mies muuten, niin anteeksi, oliko tuossa äskeisestä vielä mitään? Oli niin, että kyllähän Ruotsissa niin kuin muutenkin niin näissä asioissa ollaan paljon vapaampia, että siellä saa vetää ihan milloin vaan ja mihin vaan. Ja missä vaan ilmeisesti. Niin ajattelin kysyä, kun te olette perheellinen mies kuitenkin, niin teidän varmaan, onko teillä se tapa, mikä nykyään on hyvin yleinen, että käydään talvisinkin jopa, niin täytyy käydä parvekkeella vetämässä? On. Kyllä meillä on rajoitettu se, että poikamiehenä se sai ihan milloin vaan vedellä, aamutuimassakin ennen aamukahvia, niin piti käydä vetämässä ja sitten näin. Mutta onhan se nyt, kun on lapsetkin jo siinä iässä, että nekin jo rupeaa kokeilemaan varmaan, niin on se vähän ilkiää silleen, että kotona, että kyllä se on parvekkeelle mentävä ja mulla on siellä kuppia, se on usein aika täynnä. Kupit on iltaisin täynnä? Joo, me käydään rouvan kanssa parvekkeella vetämässä. Kyllä. Miten onko tästä ollut terveydellisiä haittoja, että mitäs, jos lääkärissä olette käynyt, niin onko sitä huomattu, että onko tullut karvoja käsiin tai jotain vastaavaa? Ei ole tullut, että pekäiminkin on lähtenyt joka paikasta kaikki karvotus, mutta mullakin kun on ikää alkaa olla jo. Mä pääsen eläkkeelle ensi vuonna
65 tulee täyteen. Siinä mielessä niin se ei enää silleen niin kuin riipase, että nuoremminhan sitä ajattelee, että se aiheuttaa niin kuin kurkun päätulehdusta, siis kulkkutulehdusta ja sitten mitä mulkkutulehdusta? Keuhkosyöpää. Mutta mä vetäisin kyllä siitä huolimatta, paitsi että vedän myöskin tämän alan päättäjät niin vastuuseen siitä, että ensimmäinen ennakkotapaus oikeudenkäynnistä, jossa runkkari vastaan lääketeollisuus, niin on saanut ikäviä piirteitä, mutta ei ole pystytty osoittamaan, että se on kuollut siihen runkkaamiseen tai sen takia. Niin, tästähän on polemiikkia käyty ympäri maailmaa. Mites ei teitä ole koskaan pyydetty tämmöisiin, näitähän on tämmöisiä oikein yhdistyksiä olemassa, että niin kuin ihan valtakunnallisia tämmöisiä käteenvetoyhdistyksiä. Joo, meillähän on Suomessa muutama silmää tekevä puhunut tämän puolesta, on perustettu tämmöinen holhousta vastaan taisteleva runkkariyhdistys, jossa on nimiä mainitsematta kaikki tunnette nämä julkisuuden henkilön. Mutta kyllä mä yritän tästä vielä kenties eroon päästä. Ei se ole kauheasti maistunutkaan viime aikoina, muuta kuin kännissä tulee vedeltyä aika paljon. Niin, useinhan se on niin, että ihmiset sitten, kun ottavat vähän brenkkua, niin sitten Kiitos, minun täytyy lähteä parakkeelle. Taas paussia kettuun. Joo, kiitos teille. Näkemiin. Näkemiin.